siihen iskee. Tigerit iskeekin hyvin. Nyt joutuu ongelmiin. Santeri Heino, siinä on paikka Kralulle. Pallo ensimmäistä kertaa ohi Tuomas Leinon. Ykkösketjusentteri Samuli Granlund puttaa pallon takakulmaan, kun 2.19. Tikkurin urheilutalolla pelattu kotijoukkueelle lentävä lähtö. Hyvä karvaus sinipaidoilta. From Tuomas Savukoski. Olersekin edustanut From löytää toiselta puolelta. Liukulammen. Kuitunen hieno syöttö, hieno maali. OIF tulee tasoihin. Petri Kuitunen löytää Markus Mitikan täysin vapaana maali edestä. Ja Mitikalla on helppo työ ohittaa Niklas Nykänen ensimmäisen kerran. Ja tasan 5 minuuttia pelattu, lukemat 1-1. Komea maali OIFilta. Liukulampi maalin takaa Kuituselle. Tekee tästä pelistäkin staattista. Tämä oli ensimmäisen erän kuva. Tigerit pitää palloa ja OIF puolustaa. Sitä on nähty sipolaisilta jo monta vuotta. Nyt hyvä peli. Maalin eteen. Siellä on puolustaja Tervonen noussut. Paraati paikoille niin sanotusti. Ja ohittaa Tuomas Leinon toistamiseen tänään. Iskanius heittää palloa maalille. Ja Budde laukoo, Fromm katkaisee irtapallon perään ja nyt Liukolammella on paikka. Mitä tekee Tuomas Liukolampi? Ohittaa Niklas Nykäsen. Ja kun 16.01 on toista erää pelattu, OIF tulee tasoihin. Tässä on tilanne 4-4 vastaan tilaa kentällä Kuitunen. Hyvä rystysyöttö, Liukolampi kävelee maalille ja malttaa katsoa, mitä Niklas Nykänen tekee. Nykänen heittää jälleen kypärätorjunta. Jälleen OIF tulee seuraava paikka, Freudenthal ei pysty ohittamaan Nykästä. Granlund, nyt on Iskanius läpi vuorostaan. Mitä tekee Miika Iskanius? Ohittaa rystyllä hienosti Tuomas Leinon. Komea maali Miika Iskaniukselta. Iskanius pääsee läpi ja 28-vuotias hyökkääjä ei jätä tätä tilannetta käyttämättä. Ottaa pallon rystylle, pallon hieman pomppiin, mutta on laadukas viimeistely Stark. Jokainen syöttö, Tigre pelaa ottaa pallon haltuun. Näin tempo tuosta yliomasta kyllä katoaa. Ei liiku pallo tarpeeksi nopeasti, OIF on melko helppo peittää syöttösuunnat. Nyt liikkuu pallo vähän paremmin ja se heti tuottaa maalin. Lindgren liikuttaa ykkösellä, Kevin Stark laukoo suoraan syötöstä ja kas kummaa. Kotijoukko siirtyy 4-2 johtoon. Heti kun pallon saadaan hieman tempoa, Iskanius ykkösellä, Lindgren ykkösellä ja tuokin vielä ykkösellä. Ja pallo maaliin. Kevin Stark. Kevin Stark, joka pelasi viime kaudella erittäin hyvä liigakauden. 27 tehopistettä ja nyt vielä kunnon koppimaali. Valtteri Laine toimittaa pallon takakulmaan. 7 sekuntia jää toista erää pelaamatta. Kun numero 26 Tiikereiltä purjehti OIFin alueelle. Hyvä pyörähdys ohi Mitikan. Laukaus takakulmaan ja vaihtavat syöttöä, kun Kyskin heittää palloa päätyyn. Budde menee ennen Frommia pallolle. Laitinen paljon tilaa ja tämän käyttää Leevi Laitinen hyväkseen. Purjehtii maalille ja siirtää kotijoukkueen 6-2 johtoon. 21-vuotias hyökkääjä käyttää tuo kunniakujan mestarillisesti hyväkseen tässä aivan liikaa aikaa ja tilaa jättää OIFin puolustus. Laitisella on helppo työ kuitenkin pallon Buddelle. Buddella huono syöttö from Mitikka. Hyvin hassutaille Mitikka. Ei pääse kuitenkaan laukomaan. Pääseekö from? Jättää Kuituselle. Kuitunen laukoo pallon.
maata pitkin maaliin ja ajassa 45-29 kapteeni Kuitunen johtaa esimerkillään ja tuo Oiffin kolmen maalin päähän. Mitikka jälleen hyvää pallokäsittelytaitoa, tuo hyökkäyspään pallon, From jättää Kuitusolle ja matala laukaus painuu sieltä. Korjataan, joten Oiff saa sitä sisällyön, niin Liukolampi jättää Kuituselle. Hyvin puolustaa Tervonen, Kuitunen kuitenkin nappaa irtopallon. Hienosti pelaa Liukolampi Mitikalle. Ja samanlainen maali nähtiin avauserässä, Mitikka keskellä vapaana. Silloin syöttäjänä Kuitunen, nyt Liukolampi. Ja tämä ykkösviisikko iskee neljännen kerran. Kuitunen, Liukolampi, Mitikka. Ja on paljon tilaa tuossa palainen. Pallo vaan päätyy Savukoskelta, osoitteeton syöttö, nyt on lähellä ratkaisu, se on siinä. Leevi Laitinen lyö lukemiksi 7-4 tyhjään maaliin. Valtteri Laine yhdessä Leevi Laitasin kanssa tekee tärkeää työtä. Kuitunen hankki joukkueelle pallon, samalla Heino kaatuu ja nyt tunteet roihahtavat. Peli kuitenkin päättyy, 60 minuuttia pelattuun, lukemat 7-4 ja pientä vielä välien selvittelyä siellä Aleksi Lindgrenin ja Santeri Heinon välillä. Joka tapauksessa ottelu on päättynyt Tikkurilan Tiikereiden 7-4 voittoon.